Veikkausliigan mestaruussarja käyntiin ja SIK:n osalta se lähtee käyntiin 16.9. lauantaina kello 17, kun vastaan saadaan Honka. Minkälainen joukkue Honka on? Ja tervetuloa Mika Ojala ja Tero Mäntylä. Kiitos. Mennään suoraan asialle, tykkään. Honka on ollut tänä vuonna ja varsinkin nyt viime pelit niin liekeissä. Katsoo kuntopuntari, niin 5 viimeistä peliä, niin 4 voittoa, 1 tappio ja he muun muassa meni Suomen Cupin finaaliin. Eli se odottaa heitä siellä myös. Siinä mielessä tulee kovassa formissa oleva joukkue vastaan, tehnyt hyviä hankintoja vielä siirtoikkunassa, varsinkin hyökkäyspäähän. Ja kokonaisuudessaan niin oikeastaan parantanut pelipeliltä ja mitä enemmän ollaan syksyä kohti menossa, niin tosi kova jengi tulee vastaan. Niin, mä sen verran otan, että heilläkin vaikea alkukausi. Peli on kehittänyt niin kuin vuoden mittaan tai kauden mittaan tässä. Ja niin kuin Mika sanoi, että alkukaudesta ehkä menettiin silloin Sadiku juuri kauden kynnyksellä. Ja nyt niin kuin se vaatii tietysti sen jälkeen uutta reformia pikkusen. Ei ole ykkösmiestä kärjessä ja näin. Ja hyviä hankintoja tullut sisään ja palikat niin kuin hitsaantunut yhteen. Ja nyt tulos näkyy sitten taululla. Että peliä ollaan pystytty koko ajan viemään eteenpäin ja kehittämään, että Honka on hyvässä formissa ja tiukka kamppailu tiedossa. No vahvistuksista Mikael Lopes, tuttu Oulusta jo, ja Johannes Würz, saksalaispeluri, niin minkälaisia vahvistuksia Honka on saanut? No hyviä pelaajia kumpikin, varsinkin just hyökkäyspäähän. Et Lopesin kaikki muistaa Oulun ajoilta. Hyvä maalintekijä, vahva ysipaikan pelaaja, pystyy pitämään palloa, on vaarallinen boksissa. Ja sitten ehkä Wurz on enemmän semmoinen niin kuin linjan taakse juoksija, suoraviivainen. Et he täydentävät aika hyvin toisiaan. Ja sitten oikeastaan sen lisäksi pitää muistaa, että Roma Eremenko, oikeastaan hänen niin kuin vireensä on vaan parantunut, kuntonsa parantunut, mitä enemmän hän on pelejä alle, niin hän johtaa sitä, on se sielu siinä keskikentällä. Ja sitten pari muuta niin kun nostoa vielä näiden kahden kärjen lisäksi, niin Dario Naamo, oikea puolustaja, ja Lauri Laine, oikea laituri, molemmat alle 19-vuotiaiden maajoukkuepelaajia, niin on noussut avaukseen, ottanut paikka, se on ollut erinomaisia. Eli siellä on vielä nuorta voimaa omasta takaa, löytyy oikealta laidalta, niin Honka on niin kun joka pelipaikalta aika vahva tällä hetkellä. Minkälainen on nykyään SIK? Tero? Joo, no tällä hetkellä formi on sanotaanko heikko ja alkukaudesta pelit kääntyi meille. Nyt ollaan ehkä otettu sitten lunta tupaan, mutta pelisuoritukset on myös heikentynyt ja niin kuin, mun mielestä se peli-ilme on pikkusen heikentynyt. Hyökkäyspelin osalta, en halua kuulostaa siltä, että nyt on pelkkää negatiivista sanottaa, mutta mun mielestä hyökkäyspelin osalta variaatioita puuttuu pikkusen. Me halutaan, tiedetään, että SIK haluaa pitää palloa, mutta se ei tällä hetkellä niin oikeastaan johda mihinkään. Et sitä liikutellaan sivuttaa ja sitten sinne voisi laittaa Apollon puolustuslinja liikkuu sivuttaa myös siinä samassa temmossa. Että mä ymmärrän, että palloa halutaan hallita, mutta päämäärä sinne pallohallille pitää olla tehdä maali tai luoda maalipaikka. Ja miten sä luot maalipaikan, niin sä voit liikuttaa palloa sivuttaa, mutta silloin se tarkoitus, että saat vastustajan balanssin niin kuin horjumaan, jolloin sulla on sauma mennä nopeasti johonkin, sinne väleihin ja sinne tiloihin ja sitten luoda niin kuin tilanteita. Niin tällä hetkellä sitä ei tapahdu. Liikkeet puuttuu, en tiedä onko jätkät väsyneitä, pitkä kausi, tiedän ovat treenanneet koko vuoden äärettömän kovaa, en tiedä, mutta sinänsä vähän niin kuin huolestunut ehkä juuri siitä, mitä mä itse näen tuolla, että mitä asioita kentällä tapahtuu. Ja me puhuttiin sun kanssa Arttu viimeksi ennen viime pelin ennakkoa siitä, että just se henkinen puoli. Nyt ei ole tullut niitä tuloksia, vaikka tuli niinku tietyllä tapaa helpottava Mariehamina voitto, niin silti nyt kun lähdetään tähän niinku mestaruussarjaan, niin ne Inter, Honka, VPS, muut joukkueet tulee semmoisessa formissa, että he on niinku lennossa ja SIK:lla se käyrä näyttää alaspäin, niin mun mielestä nyt niinku pitäisi jollain tapaa pystyä nollaa tilanne. Tässä on onneksi ollut maajoukkuetauko. Varmasti siinä on pystytty käymään tosi tarkasti asioita läpi, mutta lähtee semmoisella niinku uudelle energialla tähän. Kaikki on mahdollista edelleen, sä oot hyvässä tilanteessa, sä oot kolmantena sarjassa. Mut nyt tarvitsisi löytää se alkukauden semmoinen niinku vapaus pelata, kaikki peli, hyvä energia, aggressiivisuus, mitä me nähtiin SIK:lta, niin se on loistanut poissaolon mun mielestä myös viime pelit. Ja näyttää niinku mun silmään siltä, että tietyllä tapaa bensa on vähän loppumassa, mutta toivottavasti nyt on saatu niin sanotusti tankattua tämä maajoukkuetauko taas ja täyteen energiaa. Ja loistava pointti sulta, että
tämähän ei välttämättä ole energiatasojen hiipumista, vaan se voi olla mentaalisen puolisen niin väsymystä, joka sitten heijastuu kentälle kyllä tällä tavalla. Se, ja myöskin se, että kun ei ole tulokset sun puolessa, menet vähän lukkoon, sulla on vähän niin kuin kaikki on vaikeampaa ja näyttää hitaammalta ja muuta. Et toivotaan nyt, että tämä tauko on tehnyt sen tosiaan, että homma vapautuu ja siellä on energinen ja liikkuva ja maaleja tekevä SIK, joka pitää nollat omissa, niin sitten meikäläinen tyytyvä. Aika tiukkaa tekstiä ja asiantuntijat antaa palaa. Meilläkin on ollut loma. Tämä on aivan loistavaa. Otetaan ihan tuo mestaruussarja kohta käsittelyyn, mutta sitä ennen kysyn luvan, että saanko saarnata? Kyllä saa. Luvan. Otetaan saarna Seinäjoen jalkapallon tilasta ja siitä, että ajatukset selkeästi kääntyy, niin kuin Terokin puhuu, aika lyhyelle aikajänteelle. Puhutaan edellisistä peleistä, mahdollisista tulevista peleistä. Katsontakanta on ehkä sellainen maksimissaan plus miinus 5 tällä hetkellä. Siirretään aikaa taaksepäin ja aikaa tulevaa. Otetaan kauden alkuun, siirretään se perspektiivi korkealle ja nyt sitten saarnataan niille jalkapallouskovaisille, eli potentiaalisille kannattajille, katsojille, koko Seinäjoelle. Seinäjoen jalkapallo. Tällä hetkellä ollaan kolmansia, pelataan mestaruussarjaa sarjan nuorimmalla joukkueella. Ei lähdetty hakemaan siirtoikkunassa sitä pikavoittoa millään, niin kuin sanotaanko, meidän ikäpolven täsmäiskuilla tai muilla. Uskotaan siihen omaan juttuun. Katsotaan vielä isompaa kuvaa. Kakkosjoukkue ykkösliigaan varmasti paikkansa toisiksi ylimmällä sarjatasolla. Ennennäkemätöntä suomalaisessa jalkapallossa. Kolmosjoukkue nousi kakkosdivariin. Onko nelosjoukkue noussut kolmosdivariin? B-junnut on varmistanut paikan SM-sarja tai SM-karsintasarjassa, joka on käytännössä kevään SM-sarja. SIK naiset johtaa sarjaa ja tätä listaa voisi jatkaa loputtomiin. Puhutaan paljon bandwagonista. Termi on tuttu, kun hypätään siihen seuran kelkkaan ja kannatetaan sitä seuraa. Se tulee usein menestyksen myötä. Nyt muutamia huonompia yksittäisiä pelejä, mutta eikö nyt ole se hetki, kun kannattaa alkaa kannustaa SJK:ta, hypätä siihen mukaan, koska tulevaisuus näyttää aika hyvältä. Mietitään, mihin tämä voi vielä kantaa. Katsotaan 2 vuoden päähän, 5 vuoden päähän. Saarna päättyy. Saanko saarnata sen verran, että olin eilen kuuntelemassa Snadikerrossa, että SJK on ollut noin 4-5 vuotta sitten, muistaakseni, no onkohan nyt väärä info, mutta kuitenkin Niku Petteri, jos katsoo, niin sanoi näin, että silloin kun hän on tullut seuraan junnupuolelle töihin, täällä on ollut 300 junnua. Nyt on lähemmäs 1200 junioria. Että siellä on myös niin kuin, kertoo aika paljon asioita, kuinka paljon ollaan menty eteenpäin joka saralla. Kyllä, kyllä. Joo, ja siis herrat, te olette oikeassa. Saarna on mun mielestä erinomainen. Ja, ja se ehkä kertoo myös siitä, että me seurataan niitä pelejä tosi tarkasti, mietitään ja odotukset niin kuin kasvaa matkan varrella. Niin mun mielestä se on niin kuin luonnollista, että silloin me odotetaan myös näkevämme sitä futista, mitä me nähtiin niin pitkään esimerkiksi Veikkausliigassa. Mutta mitä sä sanoit, niin seurana joka puolella, mitä on tehty niin kuin pelaajien kanssa sekä valmennuksellisesti ja niin kuin seurana, niin onhan tämä ihan käsittämätön tilanne Suomen mittakaavalla, mitä niin kuin esimerkiksi ensi vuonna on odotettavissa, jos tämä vielä päättyy niin, että tämä tulee europaikka. Niin sehän on niin kuin aivan lottovoitto tämä vuosi ja siitä, mihin sä pystyt niin kuin lähteä rakentamaan sitä niin kuin sen putken osalta, pelaajaputken osalta, kasvattaa niinku niitä omia, tuoda niitä pikkuhiljaa Veikkausliigaan asti, mutta se, että niinku näkymät on, ei niitä edes, niitä edes näy, että ne on niinku niin pitkälle asti, että siinä sä oot täysin oikeas, että niinku kokonaisuudessa niin tää on ollut jo lähemmäs kympin kausi, jos ei kympin kausi koko seuralle. Ja varmaan, niinku, jos ajattelee lähtökohtia, niin puhuttiin vähän siitä, että pelataanko sarjapaikasta. Kyllä. Nyt ollaan mestaruussarjan alkaessa pronssissa kiinni. Kyllä. Ja katsojan näkökulmasta mietipä tätä näin, että sulla on siskon tyttö tai siskon poika, joka harrastaa jalkapalloa. Sä todennäköisesti pystyt niinku seuraamaan hänen pelejään. Aika niinku hyvä, ihan sama mihinkä hän, missä tasolla hän nyt pelaa, mutta meillä on niinku niin monta joukkuetta kuitenkin hyvällä portaalla. Siellä on selkeä putki, mitä kautta edetä. Koko ajan on ehkä niinku kovatasoisempia matseja, vähän enemmän yleisöä. Täällä on niinku huippuolosuhteet sillä lailla myös niinku kannattajan näkökulmasta. Haluatko naisfutista? Mä voin mennä katsoa sitä. Haluatko mennä katsoa todennäköisesti nuorta ja nälkästä niin kuin oman kylän pojista rakennettua jengiä, joka pelaa ehkä sitten kolmonnes parhaimmat korkeimmalla. Sä voit katsoa sitä. Sä voit katsoa
nuoria huippuja ykkösliigassa, kakkosdivarissa jotain, sä voit katsoa liikaa. Kyllä, kyllä. Sun, niin kun, hei, vaihtoehdot on auki. Kyllä, just näin. Juuri näin. Ja sit kun sä itse vielä olla pitkään mukana SJK Akatemian kanssa viime vuoden ja tämän vuoden niin kuin kesän asti tosi, tosi tiukasti siellä, niin katsoo siitä, että viime vuonna sarjapaikan säilyttäminen oli mun mielestä kova suoritus, kun oltiin siellä. Ja sitä ei ollut moni tehnyt moneen vuoteen sitä suoritusta. Mutta se, että nyt sä oot sielläkin kuuden parhaan joukossa ja aloittaa huomenna ne pelit siellä myöskin siinä niin kuin mestaruussarjassa niin sanotusti, niin onhan se ihan käsittämätön harppaus myös silläkin saralla, että sun niin kuin kakkosjoukkue on pelannut noin uskomattoman kauden. Ja sieltä on taas noussut pelaajia mukaan tähän ryhmään, joka pelaa huomenna Honkaa vastaan. Ja ensi vuonna toivottavasti saadaan aika todennäköisestikin lisää taas sieltä kyllä, pelaajia. Kyllä. Ja Imu Seinäjoelle ja vielä mikä jäi tuosta, niin poikkeuksellista on yhteistyö Kuortaneen kanssa ja tämä miten niin kuin nuorille lukioikäisille ja muille koululaisille tarjotaan. Mutta nyt siirrytään taas, saatiin vähän positiivisempi vipa tähän ja laajempi katsontakanta. Vedetään puoleen väliin, otetaan mestaruussarja käsittelyyn otteluohjelman näkökulmasta. Honka, sen jälkeen heti HJK kotiin, pari vieraspeliä, en muista kummassa järjestyksessä mentiin Turkuun vai Kuopioon ja sitten viides peli tätä on Pohjanmaan derby kotona VPS:ää vastaan, niin miten herkullinen ja miten hyvä tämä otteluohjelma nyt sattuu olemaan? No mun mielestä on ainakin erinomainen, koska se oli vielä tärkeä tähän niin kuin lisättynä, että sä sait sen yhden kotipelin lisää. Eli sulla on se etu vielä, että sä saat kolme tänne ja kaksi vieraisi. Mun mielestä niin kuin ne joukkueet, jotka saadaan, niin oli hyvät, koska niin kuin sä saat klubin kotiin, sä saat VPS:n kotiin ja nyt sä pystyt aloittamaan Hongan tästä. Ja jos sä pystyt huomenna ottaa sen tuloksen ja voittamaan, niin sä pystyt jatkamaan vielä seuraavan kotona. Sä pystyt saamaan älyttömän boostin siitä, mahdollisesti 6 pistettä, jolla sä lähet kahteen vaikeeseen vieraspeliin Kuopioon ja Turkuun. Niin se, että mä koen, että tässä on niin kuin tiet siltä osin pedattu, kun katsoo sitä ohjelmaa, mitä sieltä on tulossa ja missä järjestyksessä. Ja katsoppa sarjataulukkoa, siellä on aika pienen pistemäärän sisällä monta jengiä, varmasti niin kuin SJK VPS tällä hetkellä niin kuin verinen kamppailu kolmannesta paikasta, niin meillä on spektaakkeli tiedossa, mikäli tulokset nyt menee sillä lailla, että täällä pelataan kauden viimeinen matsi, paikallisderby, jossa on mitalina tai mahdollisuutena ottaa pronssimatsi, niin meillä on 8000 kannattajaa ja bändit soittaa ja koomikot tulee vitsejä sitten matsin jälkeen, kun ollaan voitettu. Hyvä pointti, stand-up-komiikkaa muuten matsin jälkeen sitten kaikilla lipputyypeillä tänne kolmoskerrokseen, niin tervetuloa ottelun jälkeen vielä kuuntelemaan huumoria. Tulosveikkaus ja Kouvolan Lakut naamaa. Mä aloitan tiukalla veikkauksella, mutta mä väitän, että 2-1 ja pisteet jää tänne. Mutta maajoukkuetauko on tehnyt tehtävänsä ja SJK ottaa 3 pistettä. Löytyykö posia? No löytyy, no joo. No, en mä nyt voi mitään muutakaan sanoa, mutta Mika vei mun tuloksen siitä, niin nyt löi niinku löi hampaat suuhun, mutta sähän oot aina puhunut nollaa. Niin, mä oonkin puhunut, mutta jätkät meinaa usko meinaa horjoon, mutta sanotaan sitten näin, että Nuhanen 1-0, mutta peli on viihdyttävä. No sä veit mun tuloksen, niin mä otan sitten kotivoitto 2-0 ja se nähdään oma SP-stadionilla. Me ollaan paikalla. Tulkaa tekin. Jes, nähdään.